Moi. Se olisi vauhtijuoksupäivä. Joku ystävällinen siellä on laittanut tuonne Facebookiin semmoisen koronajuoksuryhmän ja niin siellä juostaa vitosesta maratonin eri matkoja ja postataan sitten oma tulos ja katsotaan, että kuka on painellut missä on niin juossutkin niin koviten. Huomenna mulla on ohjelmassa pidempi lenkki, juostaan 40 kilsaa. Mutta ajattelin silti, että tänään kun on aktiakuppi olisi virallisesti ollut, mutta se on peruttu, niin mä ajattelin kuitenkin, että mä vetäisin kympin vähän reippaammin. Ei nyt pitää all out vetoa, mutta pikkasen pitää säästellä jalkoja huomiselle, mutta semmoista reipasta VK1, VK2. Niin juostaan nyt toi kymppi ja katsotaan miten menee. Siellä on tällä hetkellä kärkitulos oli muistaakseni vähän alle 38 tai jotain. Uskoisin, että menee aika hölkällä kyllä sen alle, että päästään nyt ainakin kärkeen, jos ei joku tässä puolen tunnin aikana käy kiskaseen kovempaa vetoa. No, mä verkkasin tossa 15 minuuttia, 20 minuuttia suunnilleen, sanon 3 kilsaa. Lähdettiin avaaviin vetoja ja koordinaatioita ja nyt mä lähden tästä nää kiskaseen. Kymppi kovaa. Mä juoksin suunnilleen vitossa sun yhteen suuntaan ja sitten vitosen takaisin, niin tulee ainakin saman verran nousuun ja laskuun reitille. Katsotaan miten menee. GoPro on päässä, eli ei tarvi pelkästään kepsin jälkeen luottaa. Näette videolta miten menee. Tää on ihan varmaan Oscar-arvoinen spektaakkeli. Katso kun tämmönen puolipyöreä kestävyysjuoksija ähisee ja höpisee ja juoksee kympi. Semmonen disclaimeri, että en suosittele tätä videoa kellekään, varsinkaan lapsille. Mulla on vähän tapana käyttää voimasanoja, kun rupeaa tuntuu pahalta ja sattumaan. Elikkä mä luulen, että semmonen 20-30 sekuntia tässä videon alussa voi olla rauhallista, mutta sit alkaa hirveä kiroilu. En suosittele katsomaan, mutta jos nyt päätät katsoa loppuun, niin ihan omalla vastuulla. Ei mitään, laitetaan GoPro päähän ja Garmin tulille. Katsotaan mitä menee. Noin. Aurinkolasit vielä. Juoksu. Otetaan kepsi. Kepsi nappaa tosta. Noin. Kepsi on valmiina. Verkat on tehty. Eiköhän sit vaan lähetä hölkkäilemään. Siitä lähtee. Mä jaksan varmaan ekan 2 minuuttia höpistä tässä ja sen jälkeen loppuvideo onkin semmoista random kiroilua vaan, mutta jos nyt kierrosajat saa tosta katottua ja ilmoitettua, niin perinteisen rauhallinen aloitus. Vittu, sykkeät maksilait. Juokset tästä tonne
Tuusulan rantatielle ja järvenpäähän päin sitä hiiskiosaa ja sit takas. Ai, pakko vähän rauhoittaa menoa. Turha reippaasti lähti. Eka kilsa 3.22. Kolme 20 eka kilsa. Vittu sen siitä veiko yksi reenistä. Tyhmä. Tulee aika ylämäkivoittoinen pätkä tähän nyt. Niin se alkaa. Kello sanoo, että suoritustaso +5, erinomainen. Vitut. Aika raskasta. Ihan jäässä tää tie. 337 toka.
Se oli ylämäki pätkä. Ihan jää sitä, että perkele. Syke 171. Ihan maltillinen. Nasta pitäisi olla. Kolme kaksi. Vähän enemmän suunnitelmien mukaan. Setkyt kaksi yke. Huh.
yksin raskasta raastaa. Olis kiva, kun olis vähän vetopuu. Oli 3-2. 4 kilsaa. Mäkeä on. Onneksi on alamäkeä toiseen suuntaan. Näissä nousee sykkeet. Tää on koko kilsa tyhjä ylämäke. Ai vittu. Aivan perseestä. Mäki kilsa. Mäki kilsa.
lähdetään takaspäin. Tää ei varmaan jäässä. Se on tullut alkaen joku pyörästä. Koko reitti on pelkkää ylämäkeä. Kolme, kolme, kolme. Sillä on 72 sykkeet. Ha ha.
vauhti on hiipunut. Tees mitä? Helkkänä on loppu. 3 kilsaa jäljellä. Kolme kolkut. Eihän se oo minkään hiipunut. Tuntuu vapaalta. Vähän jalat väsyy kyllä. Liekuva alku. Tää eka kilsa. Kolme, kolme, kuusi. Pari kilsa. Ylämäki.
Koeta pitkät virryttelyt tämän jälkeen. Huomenna tosiaan 40 lenkki. Niitä siellä on liian kipeä. Puoli tuntia vielä käyttä päällä. Lenkki riittyy. Hiko kilsala, että ei jaksanut liikaa puristaa, että koittaa pitää jotain vauhtia yllä. Puoli kilsaa. Tuntuu kuitenkin loppupeleissä.
vähän jalkoilla sitten hengästyttää toki vauhtia, että ei liepa. Huomenna jaksaa juosta. No, se oli siinä. Favekoreeni. Eka kilsa oli liian kova kyllä, mutta siinä kun rauhoittelin sitten tokaan kolmanteen, niin hyvältä tuntuis loppupeleissä. Jes, 35-42. Kai sillä kärkeen pääsee koronajuoksussa. Katsotaan 3-4 oli keskari. Katsotaan niin katsotaan vaikka ensi viikolla. Ensi viikolla vois kiskasta, jos ei vetäis viikonloppuna pitkää lenkkiä. Huomenna tosiaan 40 edessä, niin vähän puolta huolta tänään, mutta jos ensi viikonloppuna tai sitä seuraavana ottais silleen, että jos pitkistä viikonloppua ja naputtelis, koettais sinne johonkin, en tiedä, alle 3-5. Sellainen. Oho. Tsemppi kaikille treeneihin. Käykää katsomassa Facebookissa, olisiko ollut koronajuoksu. Todella aktiivinen ylläpitäjä ja niin keräilee tuloksia kyllä ja hyvä meininki. Kaikki panelee omaa vauhtia tiettyjä niin omilla tavoitteillaan ja omalla tasolla. Tää oli tämän päivän suoritus. Ei muuta kuin sinne parantamaan kympin ykkössijaa. Hyvää lauantaita. Moi!